Mitä UFOa on Vespan juontama, Leveli-kanavalla ilmestyvä, viihteellinen faktaohjelma avaruuskulttuurista sekä UFO-ilmiöistä. Varoitus. Videon aiheet saattavat haastaa vallitsevaa maailmankuvaasi. Jos koet epämiellyttäväksi vallitsevaa maailmankuvasi muutoksen, suosittelen ottamaan muutaman henkeksön syvään happea ja jatkamaan katsomista. Tai vaihtoehtoisesti voit laittaa TV1 uutiset päälle ja jatkaa voileipäkeksien syömistä. Videon aiheet ovat yli 15 vuotta tätä kenttää tutkineen ihmisen tutkimusten tulosta sekä tarkkaan valittuja, klassisia sekä tuntemattomampia keissejä. Videolla pyritään aina totuuteen, mutta oma tutkimustyö sekä omien aivojen käyttäminen on suotavaa. Kannattaa muistaa, että kautta koko historian näitä asioita on peitelty, aina kirjaroviosta nykyään Facebook- ja mediasensuuriin. Sinulla on nyt harvinaislaatuinen tilaisuus saada asioista tarkempi sekä laajempi kuva Leveli-kanavalla. Tarkempi kuva kuin valtamediassa, jota ohjaa agenda sekä raha. Videoilla tuodaan esille vaikeitakin asioita, jokainen muodostakaan lopulta oman mielipiteensä. Asioiden monesta näkökulmasta katsominen sekä keskustelu on suotavaa. Mitä UFOa? Ai, taisi olla väärä suunta. Se on Vespa tässä, morjes. Tervetuloa uuden Mitä UFO-jakson pariin. Tänään meillä on tiedossa... Mitä hemmettiputtia täällä oikein tapahtuu? Vespa, sä oot käyttänyt taas aikadialaattoria ennen vuotta 2025. Kaksi eri aikajanaa yhdistyvät. Älä nyt viitti. Mä käytin sitä eilen vaan pari kertaa, kun mä koitin iskeä naisia, mä menin ajasta taaksepäin ja... Tiedätkö sä, koitin etsiä parasta iskureplaa, mutta sitten menee aina ajasta taaksepäin ja koitin uutta ja niin edespäin. Mutta ei se toiminut. Sorkki, fiksaa nyt tää aikajakauma. Koita edes. Joo, menee pikku hetki. Säädetään taajuuksia. Tasapainotetaan aikajakaumaa. Kaikki pitäisi olla melkein kunnossa, mutta joudut vetämään jakson parran kanssa. Sekä ilman. Mä olisin halunnut kyllä pitää sen varra. Mikä tää paita on? Se on toiselta aikajalta. Olkoon pieni lahja meiltä. Noniin, veikö se mun varra? Ja sit tehtiin vielä paita. Okei, aika meemi. Mä en ymmärrä tätä. Tää on nyt taas jotain avaruudellista huumoria. Mä olisin halunnut pitää mun varra. No, ei se mitään. Muistutus sulle, että aikadialattoria saat käyttää vain protokollien alaisena. Eli ne otti niinku mun parran ja antoi se kissalle. Ja sitten teette sit niinku paidan toisen aikajanalla sitten niinku... Tai toisella aikajanalla tehtiin, mutta siellä kävi huonosti, niin se tuli mulle tai jotain niinku... Et olisi nukkunut protokollatunneilla. Joo, ei olisi pitänyt nukkua niillä protokollatunneilla silloin. Tämä oli itse asiassa kvarkkilaisten idea. No, näillä mennään sitten hei... Tervetuloa uuteen Mitä UFO-lähetykseen. Tämä on viides jakso. Joka keskiviikko tulee jakso. Viimeksi oli viikon tauko, mutta nyt tulee taas normaalisti joka keskiviikko kello 7 illalla. Aina uusi jakso ensi esityksenä, joten olkaa siellä chatissa kommentoimassa. Ja nyt on aivan hieno lähetys. Mennään aiheisiin. Tänään ainakin Suomi-spesiaali ainakin osittain, nimittäin meillä on suomalaisia kontaktitapauksia sekä suomalaisia UFO-keissejä käsittelyssä tänään. Ja tämän lisäksi meillä on toiset osiossa tällä kertaa viljapeltokuviokeissi, joka on aika mielenkiintoinen, eli Grasdorfin viljapeltokuvio käsitellään. Ja sitten meillä on vapaata lentoa osiossa vähän semmoista, ehkä korkealentoisempaa settiä jonkun mielestä, mutta kuitenkin mielenkiintoista videomateriaalia, jokainen saataisiin muodostaa omat mielipiteet näistä asioista. Ei mitään, startataan lähetys ja mennään nyt sitten täällä paidalla, ei voi mitään. Aline, että antoi mun kissalle varon tai jotain.
No niin, meillä on todisteet osiossa käsittelyssä sitten Grasdorfin peltokuvion mysteeri. Tämä on sen takia todisteosiossa, että tässä on niin kuin... No, tässä on kolme eri juttua. Tässä on nähty valoilmiöitä, eli on silmänäkijälausuntoja. Sitten on löytynyt se kuvio, eli on, sitten on kuvia ja muuta siitä peltokuviosta. Ja sitten sieltä on löytynyt myös fyysisiä todisteita, tai fyysistä niin kuin materiaalia muutakin kuin se kuvio. Mennään katsomaan tuota keissiä suoraan eteenpäin. Saksassa sijaitsevaan Grasdorfiin ilmestyi vuonna 1991 mielenkiintoinen peltokuvio, ja tämä ei ollut ihan tavanomainen peltokuvio. Kaikki alkoi siitä, kun alueella oli nähty valoilmiöitä, joka on aika tavanomaista, kun tutkii näitä viljapeltokuvioita. Niitä on saatu jopa kuva videolla niitä valopalloja, mitä pyörii pelloilla, ja on olemassa jopa yksi video, mikä muodostaa sitten sen, ne valopallot muodostaa siellä kuvion. Niin sitä voidaan käsitellä myöhemmin, mutta tämä on hyvin tavanomaista. Tässäkin tapauksessa oli nähty aluksi niitä valopalloja, ja sitten se kuvio oli havaittu sitten sen jälkeen. No mitä alueella oli sitten ilmestynyt? Tässä on kuva siitä. Tämmöinen iso peltokuvio, joka täyttää 5000 neliömetrin alueen. Ja se on noin 100 metriä pitkä ja noin 50 metriä leveä. Eli puhutaan ihan kohtuullisesta viljapeltokuviosta, on isompiakin. Tämä Grasdorfin peltokuvio, se muodostuu 7 symbolista ja siinä on 13 ympyrää. Yhdessä ympyrässä on risti keskellä ja se viittaa vähän, jollain tavalla se viittaa semmoisen vanha aurinkosymboliin, missä on just niin kuin ympyrä ja risti keskellä. Tämä pelon kuvioyhdistelmä muistuttaa aika paljon skandinaavisia kivimaalauksia. Ja se kuvion keskiössä symboloi Skandinaavien pyhiä aurinkovaunuja, eli Sun Chariot. Yksi esimerkki tästä on mun mielestä Tundhormin aurinkovaunut. Tämän alueen paikallinen asukas nimeltään Christian Fiedler. Fiedler näki tosiaan tällä alueella yöaikaan oranssivärisiä sykkiviä valoja, jotka liikkuu kovia nopeuksia tuolla alueella. Vaikka tuonne pelo on ilmestynyt, muodostelma oli aika kohtuu ison kokoinen, niin siihen ei jäänyt ne ihmetykset. Nimittäin sitä asiaa ruvettiin tutkimaan, sitä kuviota, ja muun muassa metallipaljastimia käytettiin, ja sieltä löytyi metallisia kiekkoja. Tässä on kuva, mistä niitä metallikiekkoja löytyi, ja ne ei ollut mitä tahansa metallikiekkoja. Nimittäin yksi sieltä löydetystä metalleista oli puhdasta pronssia, yksi oli puhdasta hopeaa ja yksi puhdasta kultaa. Ja ne oli todella painavia ne kappaleet, todella isoja. Ja niiden yhteisarvoksi on arvioitu vähintään 125 000 euroa. Eli jos tämä olisi jonkun källi, niin tämä on aika kallis källi ollut sitten. Ja aika mielenkiintoista, että näistä metallikiekoista kultainen, hopeinen, pronssi, kaikista löytyy tämä sama kuvioyhdistelmä. Kuvaisi sitten tähtijärjestelmää tai jonkinlaista mekaanista konetta tai mitä tahansa siinä on koitettu meille viestiä. Mutta tämä on hyvin mielenkiintoista, että näistä arvokkaista kiekoista löytyy myös tämä sama kuva. No sitten kun tästä asia niin kun liikkuu eteenpäin, niin tällä alueella on käynyt sitten tuhansia ihmisiä ihmettelä tätä symbolia. Että siellä on niin kun aika paljon ihmisiä liikkunut, käynyt katsoa, mikä tämä juttu on. Että tämmöiset asiat kyllä kiinnostaa ihmisiä selvästi. Eli kun yhdistetään nämä pellon valoilmiöt, sitten tämä kuvio ja sitten nämä löytyneet arvokiekot, niin tämä tekee tästä Grasdorfin viljapeltokeissistä ehkä yhden niin kuin mielenkiintoisimmista peltokuviokeisseistä, että niin kuin, tässä on ehkä enemmän todisteita kuin muissa silleen, että meillä on jotain fyysistä myös kuin se kuvio itse, joka sitten ajan myötä häipyy, että meillä jää ne kiekot kuitenkin vielä. Onko kenties tässä jonkinlainen niin kuin tarkoitus se, että avaruuselämä viestii meille, koska jos tämä on jonkun källi, niin tämä on ollut todella kallis källi. Ja ketään ei ole kuitenkaan ilmoittautunut tuon viljapeltokuvion tekijäksi. Tämä Grasdorfin peltokuvio on kuitenkin vain yksi mielenkiintoista peltokuvioista. Näitä ilmestyy vuosittain kymmeniä, ehkä jopa satoja. Ja tänä kesänäkin on tullut paljon mielenkiintoisia kuvioita. Tässä on muutama kuva niistä. Vaikuttaa siltä, että näissä olisi jonkinlaisia viestejä ihmiskunnalle, että ehkä meitä herätellään, ehkä nämä viestii keskenään, koska nämä on helposti ilmassa nähtävissä. Ehkä niissä on jotain teknologiaa, mitä meille halutaan tuoda, ehkä niissä on tähtikarttoja, ajankohtia.
Joka tapauksessa näitä on paljon mielenkiintoisia. Mä tuun tulevilla mitä UFA-jaksoilla käsittelee sitten lisää näitä pelkokuvioita. On mun mielestä kuvioita, mistä on löytynyt ihan selviä binääriviestejä, eli binäärikoodia, mikä sitten on käännetty ihan englanniksi. Niin näitä on mielenkiintoisia, että selvästi niin kuin kaikki ei, tai mun henkilökohtainen mielipide on se, että selvästi kaikki ei ole ihmisten tekemiä. Totta kai on osa myös ihmisten tekemiä, on todistettavasti ihmiset on tehneet, ja ne on yleensä ollut aikamoisia räpellyksiä. Mutta viljapeltokuvioita voi myös tutkia tieteellisesti monin eri tavoin, ja siitä mä voin sitten tehdä myös tulevaisuudessa videon. Ville Mäkipelto on tehnyt myös näistä viljapeltokuvioista yleisinfovideon. Se on ihan hyvä video, mutta siinä on jätetty huomiotta se, että minkälaisia todisteita, tieteellisiä, miten tieteellisesti näitä kuvioita on tutkittu. Muun muassa Suomessa veli Martin Keitel on näiden kanssa tehnyt paljon tieteellistä tutkimusta, jolla voidaan sulkea pois ne ihmiset joistain kuvioista, huomioistain kuvioista. On todistetusti ihmiset on tehnyt osan kuvioista, mutta osa muun muassa kuvioista on käynyt semmoista niin kuin säteilyä ja ne on taittunut tietystä solmukohdista, joka näyttää siltä, että ne olisi kohdannut jonkinlaista mikroaaltosäteilyä tai jonkinlaista muuta, niin kuin, olisi niin kuin jonkinlaista mikroaaltosädettä tai jonkinlaista, no, mä jätän sen ensi kertaan sitten. En välttämättä seuraavalla jaksolla, mutta jollain jaksolla tulee se, joten pysykää kuulolla. Mä kerron enemmän noista tieteellisistä todisteista, jotka viittaa siihen, että ihmiset ei ole näitä kuvioita tehnyt laudoilla ja naruilla, niin kuin osa on tehty. Alright, sitten käydään läpi vähän suomalaisten kontaktikokemuksia, ja mä käyn nyt kaksi keissiä tässä läpi. Molemmat on UFO-raporttikirjoilta, eli tässä ekana on UFO-raportti 11. Tämä on Suomen UFO-tutkijoiden virallinen julkaisu, joka tulee aina vuosittain. Tänne on kerrottu noita UFO-havaintoja, eli mitä on nähty taivaalla, välinäissä on kontaktikokemuksia myös. Eli käyn sitten läpi tätä. Tämä on kirjoitettu vuonna 2004. Tässä on Heikki Saarenpään kokemus, nimi on muutettu. Olen vaipumassa uneen, kun havahdun eräänlaiseen hälytysäänen. 4 hälytystä. Ojennan käteni kännykkään, joka on viereisellä sängyllä. Siihen ei ollut kukaan soittanut. Ihmettelen, olinko jo ollut unessa, vaikka mielestäni en. No, jatkan unen vaipumista. Herään epämääräisen ääneni ja avaan silmäni. Missä olen? Ylläni on kupolimainen katto, pyöreä huone, jonka valaistus on erittäin voimakas, neonmainen. Valo tulvii kuin tyhjästä, se ei häikäise. Katson varovasti ympärilläni. Oikealla on samanlainen sänky kuin omani, kuin sairaalassa. Sängyssä lepää tumma, kaunis nainen, hän ilmeisesti nukkuu. Meillä kummallakin on vaaleanvihreä kuin lakana yllämme. Kohottaan on istuallani sängylaidalle suuren hämmennyksen vallassa. Vasemmalla edessäni näen samankaltaisen, mutta suuremman huoneen, jonka lattiataso on noin metrin alempana. Iso huone on leveältä noin 6 metriä ja pienempi huone noin 4 metriä. Alas johtaa karvat 4 askelmaa. Isommassa huoneessa portaista oikealla on karva sermi, portaan ja sermin välissä samanlainen sänky kuin meillä. Siinä makaa joku meidän tavoin vihreän lakanan alla. Vasemmalla näen oviaukon noin 3x3 metriä, josta tulee sisään noin 185 cm pitkä laihamies ja toinen noin 115-120 cm pitkä olento, tai tässä lukee henkilö. Oviaukon täyttää kuin ambulanssin kaltainen ajoneuvo. En tiedä onko se ajoneuvo, koska näen vain tilan, joka on täynnä outoja teräksisen näköisiä instrumentteja. Laskeudun alas portalta ja katson oikealla sängyssä makavaa potilasta heittomerkillä. Näen elämäni ensimmäisen humanoidin. Olen joka ei ole maapallolta kotoisin. Hänestä näkyy vain kapeat hartiat, iso pää, kapea leuka, pieni nenä sekä isot, oudon lasimaiset silmät. Silmät, joista voi lukea, että hän on hyvin sairas. Kasvoilla on pahanäköisiä rakkuloita. Humanoidi viestittää telepaattisesti, auttakaa minua. Tuossa tilanteessa en hätkähtänyt, vaikka näinkin elämäni ensimmäisen humanoidin. Tuntui, kun olisin tavannut normaalin potilaan.
Operaatio UFOssa. Kysyn pitkältä tyypiltä, olivatko he soittaneet minulle. Hän vastaa, kyllä. Sinulle tehdään kokeita ja vaihdetaan jotakin. Se ei tee kipeää. Hänellä on kädessään iso injektioruiskun tapainen instrumentti, jossa on noin 20 senttimetriä pitkä piikki. Lyhyempi odottaa sylissään erilaisia instrumentteja. Sitten pitkä ohjaa minut karvan sermin taakse jossain sairaalan sänky toimenpiteitä varten. Sairaala oli heittomerkissä. Seinää kiertää taso, jossa on erilaisia ruutuja, mittareita ja näppäimiä. Pitkä käskee asettua makuulle. Siinä vaiheessa vasta huomaan, minulla ei ole laikaan vaatteita ylläni. Asetun vuodetasolla ja muistini katkeaa. Ajan kulusta minulla ei ole mitään tietoa, mutta tajutani alkaa vähitellen palautua. Ensimmäisen näkemän olisi luullut vielä shokkiin, mutta ei. Hyvin lähellä kasvaneet tuijottaa minua eläimen näköinen, pitkäkuonainen, mutta kuitenkin ihmisen tapainen olento. Kuonossa on harvakseltaan tummia pilkkuja. Näkymästä tallentuu aivoihin kuva, joka on edelleen hyvin kirkas, kuten koko tapaus. Edelleen näen silmien edessä nuo kasvot. Pieni suu kuin rotalla. Tummat, melko suuret pyörät silmät, jossa ei ole ripsiä. Korvia tai hiuksia ei näy. Ylän hänellä on lähes valkea asu, kuten muillakin tyypillä. Asuissa ei ole nappeja eikä taskuja. Tulee mieleeni fantomin pukina. Oli jo käskee telepaattisesti nousemaan. Hän kertoi, että operaatio on suoritettu ja saisin lähteä. Oli jo siirtynyt kaimaksi ja kohottanut istualleni. Silloin huomaan jalkopäässä jonkinlaisen muovilinan tapaisen, jonka päällä on verisiä kudaksen palasia, tuppoja ja veristä töhnää. Siinä on myös pieni, teräksisen näköinen, liermäinen kapseli. Eli luultavasti jonkinlainen implantti on vaihdettu tässä. Nousin ylös, enkä tunne kipua missään, mutta olo on hiukan hutera. Astun huoneen keskelle. Siellä ei näy enää kahta muuta hoitajaa, eikä instrumenttivaunua. Ja tässä on vielä piirros siitä keissistä. Voitte stopata tuohon, jos haluatte katsoa. En katso vasemmalle, enkä tiedä, ovatko humanoidi ja tumma nainen vielä siellä. Pitkäkuononen seisoo vielä takana seinustalla, mihin en enää kiinnitä huomiotani, koska katson oviaukkoa. Se on auki, mutta siinä suunnassa ei näy mitään muuta, paitsi valoa, kirkasta, häikäisemätöntä valoa. Kuulen päässäni käskyn, mene. Lähden kävelemään kohti valoaukkoa ja ajattelen, tämä on kuin unta. Silti tiedän, että olen mitä suurimmassa määrin hereillä. Hämennyksen vallassa astun aukkoon, valoon. Muistini hämärtyy. Herään aamulla reilut 2 tuntia myöhemmin. Muistikuva tapahtumasta on helkästi mielessäni. Aistieni virkistyttyä, nenäni haistaa ja suussani maistuu jokin epämiellyttävän outo, tuntematon haju ja maku. Ne eivät lähde pois millään keinolla. Hajun ja maun katomiseen kuluu 2 päivää. Mietin, liittyvätkö jälkiaistimukset yöllä koettuun. Tavakseni on tullut, että kirjoitan muistiin tärkeiltä tuntuvat tunnet ja tapahtumat. Niin nytkin. Oliko se vain uni? Vai oliko se muuttunut tajunnan tila, jossa sieppaus ja operanto suoritettiin? Joka tapauksessa tunsin olevani mukana vapaaehtoisesti. Sitten 2 kuukautta myöhemmin, tämä tapahtui tammikuussa, niin tämä seuraava kokemus on 18.3.2004. Olen meritoinut itseni illalla syvään uneen. Kävelen pellolla lähellä kotiani. On kevät. Tapani mukaan katselen usein taivaalle. Satun vilkaisemaan pohjoista taivasta. Näen hieman onnäköisen lentokoneen lentävän luoteestaan kaakkoon. Lentokorkeus on vain noin 500 metriä. En kuule mitään ääntä. Kuinka ollakaan kone alkaa karta kohti minua. Lentonopeus on erittäin alhainen ja ehdin jo ajatella, että miten se pysyy ilmassa. Juoksen pellolta kotipihaan noin 30 metrin matkan. Piha-alueemme on iso ja avoin. Lentolaite liipuu pihan ylle, pysähtyy ja alkaa laskeutua. Siinä on lyhyet siiven tapaiset ulokkeet. Kaikkia kokeneena ja nähneenä en ole peloissani, vaan totean mielessäni. Ei mahdu noiden puiden väliin, mihin se aikoo laskeutua. Mutta kuinka ollakaan, ulokkeet nousevat ylös ja laite laskeutuu pehmeästi ja jäännettömästi pihan. Tien ja pihan yhtymäkohtaan. Seison pihassa noin 10 metrin päässä laitteesta ja näen, kuinka koneen takaosa alkaa aueta. Se on lähes samanlainen kuin isojen rahtikoneiden lastausaukko. Aukosta astuu sama pitkä mies, joka tammikuussa teki minulle operaation aivan samannäköisenä kuin silloin. Tieto siirtyy telepaattisesti. Hän sanoo, tulimme kontrollikäynnille. Tässä on ilmeisesti kuva siitä pitkästä miehestä. Koneen avoimen aukkoon on työntynyt samanlainen instrumenttilaite kuin tammikuussa. Mies ottaa vaunusta hopeanvärisen, ikään kuin lääkärin laukun ja sanoo, menen etsimään tyhjä huone. Tässä kohdin muistini menee poikki.
Seuraavaksi muistan, kuinka kävelemme sokkeloisissa pienissä käytävissä. Muisti poikki. Kävelemme takaisin. Huoneisto, jossa olemme, on steriili ja valaistus kuin tammikuun tapahtumassa. Mies sanoo, kaikki hyvin, tulemme vielä. Näissä kahdessa kokemuksessa yhteisiä tekijöitä olivat sama operoija, samanlainen instrumenttivaunu, minulle tehty operaatio, huoneinen valaistus. Mitä tämä on? Ehkä totuus vielä selviää. Seuraava kontaktikokemus on UFO-raportti 14, edelleenkin Suomen UFO-tutkijoiden kirjoittama julkaisu. Ja tämä on kirjoittu vuonna 2007. Tutkimuspäällikkömme Reijo Hamari kävi tapaamassa Salossa lääkäriä, joka on kokenut joutuneensa useita kertoja UFOjen sijappaamaksi. Vaikka kohtaamisiin on liittynyt todella mielenkiintoisia informaatioita, mies ei ole kokenut kontaktiprosessia pelkästään miellyttävänä. Salossa lääkärinä työskennellyt Jans Jölund, nimi muutettu, oli muutama vuosi sitten osallistunut tähtitieteen seuran Ursan seminaariin. Osallistuissa oli ollut pari merkillistä henkilöä, joita Jölund on myöhemmin epäillyt avaruusanalyöksi. Eipä Ursa tarvitse tietääkään, mitä mielenkiintoisia tyyppejä hänen jäsenistönsä kuuluu. Seminaarin aikana hänen oli tapahtunut jotain merkillistä, jota hän pitää sijappausprosessin ensimmäisenä vaiheena. Sen jälkeen Sjölundilla on ollut useita sijappauskokemuksia, jonkin verran hän on ruvennut pelkäämään niitä eikä pysty nukkumaan ilman valoja huoneessa. Olennot ovat ilmoittaneet itseään varsin merkillisiä asioita. Osa heistä on harmaita robottiolentoja, joita asuttavat kuolleiden amerikkalaissotilainen henget. Heillä ei ole aikaa, eivätkä siksi ole aikaan sidottuja. He voivat käydä myös tulevaisuudessa. Avaruusolennot olisivat halunneet aloittaa Sjölundin kanssa yhteisen projektin, mutta tämä kieltäytyy. Vuonna 2004 he ilmoittivat tulemassa takaisin 22.2008, ja silloin UFO-alueella tulee suuria paljastuksia muun muassa USA:n viranomaisten salailuverhon taakse. Vuoden 2004 tapauksen jälkeen Jans Sjölundin iski masennus. Hän pitää mahdollisena, että se johtuu hänen kieltäytymisestään yhteistyöstä avaruusolentojen kanssa. Edelleen sama kirja, täällä on toinen. Kolmen sisaren UFO-kontakti. Marika, Marjane ja Katja, nämä nimet on myös muutettu. Olemme kolme sisältä 8-henkistä perheestä, Marika, Marlene ja pikkosisko Katja. Minä olen kirjoitushetkellä 42 vuotta, 39 vuotta ja 20 vuotta. Varhaisimmat tapahtumat, jotka meille on annettu muistettavaksi, alkavat vuodesta 1975. Oli talvi ja asuimme silloin Uudenmaan kaupungin saaristossa Lyökissä. Marika oli silloin 10-vuotias ja Marlene 7-vuotias. Katja ei ollut vielä syntynyt. Pelasimme veljen ja naapurin tytön kanssa taskulamppumerkki piilosta. Olimme molemmat, Marika ja Marlene, piilossa ison puupinon takana. Ja väläyttelimme valoja taskulampalla kohti taivasta. Yhtäkkiä päittämme yläpuolella kulki kaksi punaisen hopeanhohtoista palloa. Isompi oli arviolta noin 60 cm halkaisijaltaan ja sen pinta oli värähtelevä. Katsomme palloja noin pari minuuttia, kun ne liukuivat yllämme. Sitten juoksimme innoissamme äidin luokse kertomaan näkemästämme. Vuonna 2000 saimme tietää paljon olleen muistinavaajia, tiedonkeräjiä. Oli kesä 1976. Olimme Marika ja Marlene siirtyneet yöllä ikkunan viereen katsomaan ulos. Kummallakaan ei kuitenkaan ollut muistikuvaa siirtymisestä ikkunan viereen ja takaisin sänkyyn. Katselimme pitkää mustaa autoa. Ikkunat olivat mustat ja se muistutti limusiinia, pitkää luksusautoa. Se seisoi paikoillaan eikä sen ympärillään tapahtunut mitään liikettä. Ihailimme autoa. Vuonna 2007 saatu tieto. Istumme mustan auton penkillä ja hohtavan hopeanvalkoiset olennot istuivat vieressämme. He kertovat meille, että olemme valokansaa. Se on vanha taru kansasta, josta on vain kuultu, mutta sitä ei ole kirjoitettu. He kertovat myös kolmannesta siskosta, joka tulee syntymään. Lisäksi he antoivat meille valohaitoa. Vuonna 2004 perheemme piti näyttelyä galleriassa ja meillä Marikalla ja Marlenella oli vartiointivuoro. Sisään käveli mies ja nainen. Katsoimme toisemme sanottu mitään, tässä oli jotain erikoista. Mihail oli hassu pukuyhdistelmä ja kaulassa erikoinen iso koru. Hänellä oli sateenvarjo kädessään, vaikka sadetta ei ollut oltu nähty viikkoihin. Naisella oli valkoinen pliserattu hame ja ranteessa moderin ranneke, joka muistutti kelloa ilman viisareita. Heillä oli läpinäkyvä kassi, jossa oli erilaisia kasveja ja esitteitä eri kaupungeista. He kulkivat jonkinlaisen taideesinemme luona ja puhuivat töksäytellen. He kyselivät, mikä tämä esine on? Vaikka esineet olivat aivan selvästi koira, kissa, kala ja niin edelleen. Eli semmoisia tehtyjä niin kuin objekteja tai juttuja. Olimme lamaantuneita tuoleissamme, emmekä kyenneet sanomaan toisillemme mitään. Telepatia kuitenkin toimi.
Vieraskirjan kohdalla heille tuli vaikeuksia. Miten kirjoittaa nimi? Se läsivät noin 10 minuutina vieraskirjaa, kunnes kumpikin kirjoitti. Seurasimme tätä tapahtumaa puoli tuntia. Heidän lähdettyä menimme katsomaan, mitä he olivat kirjoittaneet kirjaan. Toinen oli kirjannut asuinpaikakseen Ruotsin ja toinen Australian. Menimme katsomaan kadulle, mutta heitä ei enää näkynyt. Pidämme yhteyttä säännöllisesti eri planeettalaisten kanssa ja henkisiin olentoihin ja tasoihin. Ja nämä ovat myös yhteydessä toisiinsa, vaikka toisin luullaan. Saamme arvokasta tietoa muista planeetoista, heidän asukkaista ja heidän elintavoistaan. Kaikki tähänastiset olennot, joiden kanssa olemme puhuneet, ovat olleet ystävällisiä. He eivät käske tekemään mitään, sillä he tietävät ihmisillä ja kaikilla muillakin olevan vapaa tahto. Rakkaus on heidän suurin sanomansa. Sellaiset kokemukset oli tässä. Jos teillä on omia kokemuksia, niin voitte lähettää niitä tonne. Tuossa on tiedot. Niin ehkä käsitellään niitä tulevilla mitä UFO jaksoilla sitten täällä Levelin kanavalla. Ei mitään, siirrytään eteenpäin. Uskotteko menninkäisiin? En minäkään joskus uskonut, kunnes sain niistä itse henkilökohtaisesti kokemuksia, mutta ei mennä mun kokemuksiin. Mennään Erwin Saundersin kokemuksiin. Hän on nimittäin, nämä on sitä hyviä, että hänet löytyy videomateriaalia myös näistä. Mielenkiintoista, mutta meidän myyteissä ja tarussahan näistä aina kerrottu. Kautta historian on niin kuin kirjattu näitä ylös ja sitten niitä on tehty myös tarinoita ja muuta, mutta ei mennä näihin myytteihin eikä mennä mun kokemuksiin, vaan mennään Erwin Saundersin kokemuksiin. Hän on Britannian saarilla tutkimustyötä tekevä tämmöinen vanha äijä, joka siellä niin kuin tekee tutkimusta, kiertää videokameran kanssa, piirtää ylös mitä se näkee ja asuu siellä, hengailee siellä. Ja hän on saanut muutamia kertoja näitä menninkäisiä tai jonkinlaisen uuden ihmisen kaltaisen pienen lajin videolle. Ja hän on tosiaan nyt siellä useamman vuoden tehnyt videoita, mutta hän on saanut ehkä vaan niin kuin 5 kertaa videolle sen. Eli ne ei aina ilmesty. Ja näitä lajeja sitten tämmöisellä niin kuin paikalla, missä hirveästi ei ihmisiä elä, niin siellä saattaa olla ehkä sitten enemmän jonkinlaista elämää, mitä ei ole siellä vielä tuhoutunut. Niin ehkä kyseessä on jonkinlainen älykäs laji, mistä me ollaan kauan tiedetty, mutta me ollaan kadotettu yhteisluontoa, kun me ollaan nykyään kaupungissa. Eli tässä on hänen YouTube-kanava ja hän on jonkin verran sit tekee taidetta näistä, mitä hän näkee, niin hän sitten piirtelee näitä sitten ylösylänsä myös. Täällä kun mennään hänen videohistoriaan, niin hänellä ei ole tosiaan kuin 24 videoa täällä tällä hetkellä, ja eka on kuvattu 3 vuotta sitten, ja tämän videon nimi on In Search of Morsupixies. Mennään vähän katsomaan, miten hänen matka alkaa, miltä näyttää hänen ensimmäinen video, ja tämä liittyy jo näihin, että tässä hän etsii, hän on ilmeisesti tällöin jo nähnyt niitä, ja nyt hän on päättänyt sitten mennä videokameran kanssa vähän kiertelemään ja katselemaan, että mitä sieltä löytyy. So good morning. My name's Erwin, and this is the first video that I'm putting out there on the internet. But hopefully, it's going to be an ongoing series of videos which I'll be doing. And it's dealing with etheriology and the aspect of that, which I'll explain all that more as I go. But the aspect of what we're doing is work I've been doing for about 25 years, and it's the discovery of I call them wilderness folk, but it's really just folk that can be found in places like. Eli hän kutsuu niitä metsänväeksi, ja aika moni muukki kutsuu, Suomessakin sanotaan metsäväki tai pieni väki. To kingdom. The reason we're here in this woodland today is to find this, hopefully, this species here. I've just done an illustration of it. Right, hopefully that'll be picked up on there. Käsittääkseni tällä videolla hän ei vielä bongannut mitään.
Täällä on sitten siitä sitten jonkun aikaa samana vuotena, niin on eka havainto. Nämä on tosi viihdyttäviä videoita. Täällä on mun mielestä mukava luonne täällä tyypillä. Tää on tosi semmonen hauska ja mukava tyyppi, rentoa, ja näitä on mukava katsella, mutta mä menen tässä suoraan asiaan. Jos teitä kiinnostaa, niin kannattaa seurata tätä kanavaa ja hänen touhujenaan on todella viihdyttäviä. Mutta mä koitan päästä suoraan nyt siihen kohtaan, missä näkyy sitten tämä olento. Eli hän käy läpi tässä niitä alueita, missä on, hän on nähnyt. Ja tällä alueella hän on nähnyt semmoisen olennon, tai tämmöisen menikäisen. Näitä on nyt sitten hirveästi eri alalajeja varmaan myös, tai eri rotuja, koska sitten jotkut kutsuu menikäiset, jotkut kutsuu gnome tai leprokons ja niin edespäin. Ja, mutta siellä metsässä asuu sitten vähän erilaista varmaan kuin jossain, tai eri alueilla asuu erilaista, niin kuin, kyllä te tiedätte. Mutta tällä alueella hän on bongannut niitä, ja nyt hän päättää mennä tuonne. Hän ostaa useamman tuntia istuu tuossa. Tässä hän koittaa olla hyvin hiljaa ja paikallaan, koska tuolla takana saattaa olla liikettä, ja siellä hän näki aikaisemmin. He's just there. Ah, you see? That was a quick glimpse there. Jätsi kurkkas äsken. Okay. No, he's not there. Oh, sorry about that. He was doing a... Oh, there yeah, he is. Sorry. Okay. Let's... There. Okay, let's... There. Siellähän on, tämä vaikuttaa tämmöiseltä nuorelta meninkäiseltä, ehkä vähän niin kuin lapsenomainen. Siellähän on... Mitä mieltä te olette? Tietty, jokainen voi sitten päättää oma mielipiteen. Jotkut on sitä mieltä, että tämä on pakko olla CGI, koska meninkäisiä ei ole olemassa. Ja joku on silleen, että ehkä menninkäisi on olemassa, koska tässä videossa näkyy. Jokainen muodostako oman mielipiteensä. Sitten hän jättää heille syöttejä täällä välillä. Ja tässä on sitten kuvattu lisää, niin katsotaan miltä ne näyttää. Nämä on mielenkiintoisia. It's slightly chilly in the air, but I think it'll warm up later on. Better safe than sorry, and I've been here about 40 minutes, and of course it's blue, completely blue sky, and it's all dried up. So I should go back there. Hold on. My sandwich. Very, very tempted to go and get that from him. What? Probably won't even like him. My sandwich. Very, näkee aika hyvin sen mittasuhteen. Tuo on tuollainen pieni kolo, missä vie se leipä. Tuna mayonnaise. This was obviously quite a lot of work. And obviously that's the main entrance there. Aika mielenkiintoisen näköinen toi kyllä. And those nice little staircase things, which they don't really need. I mean, they're quite capable of clambering over the rocks, but I think it's really just to look impressive. And I quite like this figure here, which is quite. Kuten näette, niin tämä koko luokka on niin kuin, ei ole ihmisille tehty, vaan tämä on pienempää jälkeä täällä. Ja muutenkin nämä kivet on just siellä näyttää. Itse monilla videoilla, kun hän liikkuu, niin on monesti tämmöistä kiveä, mitä mä oon miettinyt, kun sitä näyttää niin kuin rakennetulta. Eli onko olemassa toinen älykäs laji, joka myös rakentaa sit näitä? Elaborately done. So I presume they come here some, maybe it has some spiritual or, you know, some. I just saw one come down this little ravine place. This is an area they use for ambush, for prey. They'll stand, there's ledges around on either side, and they'll stand up there with their little bows and arrows and things, and
Kiitos. Eli ne tänne koittaa saada saavista hyökkää sitten tuolta yläpuolelta. Oho, nyt on aika hyvä lähikuva siitä jo. Taas tuosta noin. There's one just up here. See him just, that's it, just there. Ah, he's gesturing to somebody. Just take a look around there. Where is he? He's up here somewhere. There he is. Gesturing back again. What are they doing? Where's he gone? He's gone. Okay. Oh, he's going as well. Nobody else around. Little tribe of woodland folk, you could call them pixies, actually referred to as the Wilton's pixies. But it's probably worth saying at this point that, you know, pixies isn't a scientific term. In fact, all of these different species are only really referred to in folklore. There's no real scientific classification for them. So you really can call them what you like, but I tend to use the word because it's well known. They'll just pop up and then by the time you get over there, you can't see a sign of them. Come on, throw another one. I don't know if this is a game. That's an aika hyvä lähikuva. Could be some sort of ritual. See, just there, he's gesturing back to him and saying, come on, throw another one. I don't know if this is a game, or it could be some sort of ritual. But whatever it is, it doesn't appear to be very successful. Throwing another one there. It looks as though he's going to go for another one as well. This chap on the ground here, it seems as his job is to collect any which don't make it across, which has been 100% so far. Here he goes, underarm technique, hurling across, and again, it didn't get there. So it probably just fell just all the way down here. And oh, he's caught it. Well, that's unusual. That's the first one that he's caught. You know, it's very interesting behaviour, and as I say, it could be related to, could it be some sort of ritual? Täälläkin on yksi tämmöinen luola, mutta tämäkään ei näytä luonnolliselta, kun katsotaan tätä, miten tämä niin kuin, se näyttää, että tätä olisi niin kuin rakennettu tai niin kuin hakattu tai muuta. Tätä on tämmöistä niin kuin neliömäistä tämä. Että onkohan tämä koko juttu vai olla joku iso maijatemppelityyli, mikä on sitten peittynyt kasveilla ja muuta tuhansia vuosia aikana, koska tämä vaikuttaa vähän semmoiselta. Video, kun se menee tuonne, vai oliko se toinen video? Tässä näkyy, mitä hän se tuli takaisin hakea tuo kamera nyt. Niin. Tää nähdään yksi havainto myös. You wouldn't be able to see. So, just looking for bats. Sometimes get them roosting in these areas. No carvings anywhere. Any signs of things like that. What's that? Right. There's something there. Okay. Doesn't know I'm watching him by the looks of it. Tää vaikuttaa eri lajilta tai sitten tää vanhempi tai jotain, mutta tuolla tämmöset niinku sulat päässä ja. Oh, he spotted me. Okay, I better get back down. Tää vaikuttaa eri lajilta tai sitten tää vanhempi tai jotain, mutta tuolla tämmöset niinku sulat päässä ja. Oh, he spotted me. Okay, I better get back down. Aika harvinaista materiaalia kyllä. Jonkun verran löytyy muitakin meninkäisvideoita kyllä netistä, mutta ehkä voidaan käsitellä niitä tulevissa jaksoissa sitten, jos löydätte tai törmätte semmoisia, niin laittakaa mulle sitten tietoa niistä. Alright, vedetään tämä osuus sitten tällä paidalla ja tällä uudella tyylillä, mikä tuolta nyt sitten annettiin.
Näitä välillä on näitä aikapukeja jostain syystä näissä lähetyksissä, en tiedä, jonkinlaista rinnakkaisuudellisuuden vaihtelua. Helpompi toisaalta juontaa sut kahtena eri henkilöä samalla. Jatketaan vähän näitä suomalaisia juttuja, mennään katsoa suomalaisia UFO-kokemuksia. Nämä on Suomen UFO-tutkijoiden sivulta, eli pöllin sieltä suoraan, alhaalta löytyy linkit niin kuin aina. Ja Suomen UFO-tutkijoille isot propsit näistä, että ne on tutkinut näitä tunnettuja UFO-keissejä ja niin kuin ottaa vastaan informaatio, kun hirveästi tapahtuu Suomessa, mutta moni ei tiedä näistä. Ja vielä vähempi ihminen tietäisi, jos Suomen UFO-tutkijat ei tekisi tätä hienoa työtä. Mennään katsomaan näitä kokemuksia. Katsotaan, kuinka monta tässä keretään käymään tälle videolle, mutta eka mitä käydään tässä, voidaan tosiaan käydä tuleville jaksoilla näitä lisää, mutta eka mitä käydään läpi on Kalleveden UFO-palanen. Tämä on tapahtunut 29.8.1964. Mä luen teille täällä sitten suoraan näytetä. Lauantaina elokuun 29. päivä vuonna 1964 kuopilainen Raimo Klumqvist matkasi vanhempiensa mukana viettämään viikonloppua perheen kesämökille pienen Kalven saaren 13 kilometrin päässä Kuopiosta. Sää oli tyyni ja vuoden aikaa nähden suhteellisen lämmin, mutta tunnelmaa häiritsi hieman taivaalla roikkuva yhtenäinen pilviverho ja ilmassa leivo sateen uhka. Kun tavanomaiset tuloaskareet oli hoidettu, Raimo Blomqvist päätti poiketa pienelle kävelyretkelle ja suuntasi askeleensa saaren toisella puolella kohavalle rantakalliolle. Aikansa kalliolla istuskeltuaan hän havaitsi joskus kello 19 paikkeilla koellisen suunnilta suuren tähden kaltaisen valon, jonka kirkkaus kasvoi nopeasti. Ensimmäiseksi hänen mielensä juolahti meteoriitti ja hän ryhtyi utelena seuraavan kohdetta. Pian Blomqvist totesi valon olevan liikkeessä suoraan kohti saarta. Valo liikkui hyvin matalalla ja tuntui olevan loivassa laskussa. Alussa hän arvioi etäisyyden 5 kilometriksi, mutta jo muutaman sekunnin kulessa valo oli ehtinyt aivan saaren tuntumaan. Sitten sen vauhti hidastui, se liukui äänettömästi suunnilleen 10 metrin päähän rannasta ja pysähtyi muutaman metrin korkeuteen vesirajasta. Eli näkyy tämmöinen valo, mikä liikkuu sitten häntä kohti ja pysähtyi muutaman metrin korkeuteen vesirajasta. Eli on aika niin kuin lähellä sitä vettä. Mielenkiintoista. Jostain syystä Blomqvist suhtautui edessään leivon kapistukseen hyvin rauhallisesti. Hän ei ollut lainkaan pelästynyt, ehkä jotenkin varautunut ja hieman jännittynyt. Hänestä tuntui, kun hän olisi jonkinlaisessa voimakentässä ja katsoi sen tähden viisaammaksi olla liikkumatta mihinkään. Hänellä oli sellainen fiilis, että hän olisi voimakentässä ja okei, ehkä mä en liiku mihinkään. Valo sai nyt uusia yksityiskohtia. Se väreili monivärisenä ja harsumaisen valokehän sisältä piirtyi himmeästi esiin soikea lautasmainen esinä. Kuin pulleä kalakukko. Esin oli halkaiseltaan vain ehkä 4 metriä ja korkeudeltaan 2 metriä. Sen toinen reuna vaikutti kummallisesti ylöspäin vääntyneeltä aivan kuin se olisi törmännyt johonkin. Vaikka esineestä säteilevä valo olikin suhteellisen kirkas, se ei heijastunut mainittavasti veden pinnasta. Sen sijaan veressä lautasen alta näkyi väreilyä, aivan kuin siihen olisi käynyt heikko tuulenvire. Esineen hahmo oli niin summaa, ettei mitään ikkunaita tai muuta yksityiskohtia erottunut. Noin 20 sekunnin havainnoinnin jälkeen lautasen alta tipahti jotain ja putosi sijahtain veteen aivan rannan tuntumaan. Irtautuva möhkälä näytti tulikuumalta ja hehkui kirkkaana, jokseenkin sinertävän hitsausliäkin värisenä. Blomqvistista tuntui kuin outo muniminen olisi ollut esineen vierailun varsinaisena tarkoituksena. Sillä heti sen jälkeen lautasen toiminnasta ilmeni pois lähtöön viittaavia merkkejä. Esineen kyljessä erottuvat keltaiset, vihreät ja oranssiset raidat alkoivat hehkoa voimakkaasti, valo tiheni ja väreili. Ja sitten lautanen ponnahti taivaalle niin nopeasti, ettei Blomqvist ehtinyt oikein kunnolla sitä tajuta. Tuskin sekuntiakaan oli kulunut, kun esine oli jo ampaissut 300 metrin korkeudella olevan pilvikerroksen lävitse. Hetken ällisteltyään Blomqvist kapusi vedenrajaan etsimään pudonnutta kappaletta. Se löytyi helposti vaaleasta hiekan pohjasta ja osoittautui levimäiseksi, tummahkoksi, epäsäännöllisen muotoiseksi ja hieman rosoreunaiseksi möhkäleeksi, jolla oli pituutta noin 4 senttiä. Hän sujotti kappaleen taskunsa ja palasi mökille, mutta päätti olla mainitsematta tapauksesta vanhemmilleen, epäilen ettei hänen kertomaansa kuitenkaan uskottaisi. Yli 10 vuoden ajan kappale oli pöytälaatikossa, kunnes se vuonna 1975 saatiin tutkittavaksi Blomqvistin kerrottua sitä UFO-tutkijoille.
Tässä tapauksessa tutkijoita kiinnosti erityisesti juuri UFOsta pudonnut möhkäle. Olihan se ensimmäinen laatuaan suomalaisen UFO-tutkimuksen historiassa. Sitä tutkittiin ainakin kahdessa yliopistossa ja neljässä metallurgian laboratoriossa Pohjanlahden molemmin puolin. Kappaleesta löytyy kaikkiaan 25 alkuainetta, suuremmassa määrin 12. Se ei ollut epätavallisen radioaktiivinen, sen sähköjohtavuus oli yhtä huono kuin eristeillä, mutta se oli selvästi magneettinen. Ensimmäiseksi oletettiin, että kyseessä olisi luonnollinen geologinen tuote. Tämän olettamuksen kumosi professori Edaman Åbo Akademin geologiselta laitokselta kuultuaan, mistä kappale oli löydetty. Mutta olisiko kysymyksessä meteoriitti? Come on, valo, mikä menee, leijuu vielä, siinä pyörii valo ja lähtee niinku, onks meteoriitti, okei. Okay. Hyvä tutkia sitä kappaletta niinku kappalana, kuitenkin niin voidaan sulkea vaihtoehtoa pois. Mutta olisiko kysymyksessä meteoriitti? Tämä mahdollisuuden puolesta torjuu esitetyn alkuaineanalyysin perusteella Turun yliopiston meteoriittiasiantuntija professori Papunen. Nyt voitiin olla täysin varmaan siitä, että kysymyksessä oli niin sanottu tekninen kappale, eli teollisen valmisteen osa. Jatkotutkimukset paljastivat, ettei se voinut olla avaruusromua eikä normaalia käyttömetallia. Loppujen lopuksi tutkimuksessa ei ilmennyt mitään, mikä olisi ollut ristiriidassa havaintotekijän esittämien tietojen kanssa. Kappaleen alkuperällä ei sitä löydetty mitään tavanomaista selitystä. Hyvä, että löytyy todisteita asioista. Raimo Blomqvistin havaintokertomuksessa on yksi erityisen kiinnostava yksityiskohta, joka antaa hänen kokemukselleen lisää uskottavuutta ikään kuin mutkan kautta. Ensi kuulemalta havainto ja lautasen reunan vääntyneisyydestä vaikuttaa ainakin pähkähullulta, mutta havainto on oikeastaan verraten tavallinen. Vastaavanlaisia piirteitä on nähtävissä esimerkiksi erinäisissä kuvissa, joista yksi on kiistelty Georgi Adamskin kuva, jonka hän otti muutaman 10 metrin etäisyydeltä Marylandissa Yhdysvalloissa puoli vuotta myöhemmin. Ilmiön aiheuttajaksi on arveltu esineen ympärillä olevaa voimakasta sähkömagneettista kenttää, joka toimii linssin tavoin ja varsinkin lähietäisyydeltä vääristää esineestä syntyvää näkövaikutelmaa. Raimo Blomqvistin maininta voimakentästä olemisesta sopii hyvin tähän kuvaan. Miksi vierasalus kävi tipattamassa metallimakuista terveistään Kalveiden yksinäisen saaren rantaan? Kappaleen säännettömän muodon perusteella on vaikea kuvitella, että se olisi jokin huolto- tai korjausoperaatiossa korvattu kulunut tai rikkoutunut osa. En tiedä, mikä se kappale on, mutta se, mikä siellä leijui, ei selvästi ollut mitään ihmisen. Okei, seuraava keissi, UFO-keissi on Pyyvaaran peltipata, ja tämä on kesäkuulta vuodelta 1967. Eli näitä on hirveästi, näitä on todella paljon näitä UFO-kontaktikokemuksia, löytyy vuosittain raportoidaan useita. Suomussalmella tehtiin kesällä 1967 monessa suhteessa varsin erikoislaatuinen UFO-havainto. Nähty tuntematon esine edusti harvinaista tyyppiä. Sitä pystyttiin tarkastelemaan lähietäisyydeltä kirkkaassa päivänalossa. Sillä oli useita silminnäköitä ja tapausta selvittelemässä oli monipuolinen ja edustava asiantuntijajoukko ilman tulosta. Kesäkuun 14. päivä puolipäivän maissa maanviljelijä Arvi Juntunen oli rasvailemassa äestään talonsa pihamalla. En tiedä mikä on ääes, varmaan joku sen aikainen laite. Äestään. Rasvailemassa äestään. En tiedä, mutta hän oli tekemässä sitä. Hänen veljensä Veikko puolestaan tervasi reenjalaksia muutaman metrin päässä. Se oli aurinkoinen ja tyyni. Äkkiä taivalta kuului voimakasta kohinaa. Ikään kuin pyörämyrsky olisi ollut tulossa. Sitten Arvi Juntunen huomasi, miten pihalla kasvavan pihlajan latva alkoi heilua voimakkaasti. Hän kääntyi katsomaan kohinan suuntaan. Silloin hän havaitsi, että vain noin 6 tai 7 metrin päähän hänestä oli yllättäen laskeutunut pieni, ylösalaisen käännetyn paranmuotoinen esine, joka leijui nyt osapuilleen 0,5 metrin korkeudella maasta. Esineen läpimitaksi Juntunen arvioi noin 70-80 senttiä ja korkeudeksi 0,5 siitä. Aurinko kimalteli sen ruskeahtavalta pinnalta ja sen sivussa oli jokin siipeä muistuttava uloke. Esineen erillinen alaso näytti pyörivän nopeasti. Aluksi Arvi Juntunen ajatteli, että maahan on tullut kapine oli jokin pyörämyrskyn mukanaan tuoma esine. Niinpä hän päätti ottaa sen kiinni. Kun hän oli päässyt suunnilleen 3 metrin päähän tavoitteestaan, esineen sivusta putkahti esiin 3 antennilta näyttävää ohutta lankaa. Tuota pikaa reunimmaiset antennit kääntyivät keskimmäisen suuntaiseksi, ja vaikka ne eivät koskettaneet Juntusta, hän tunsi saavansa sähköiskun tapaisen tykyttävän iskun. Juntunen tietysti pelästyi hieman, mutta kun esine alkoi taas osoittaa liikkumisen aikeita, hän teipasi hatun päästään ja nakkasi sen kohti antenneja.
Teolla ei ollut muuta vaikutusta kuin että esinettä ympäröivä voimakas ilmapaine sinkosi hatun yli 10 metrin päähän. Oho. Nyt seurasi täysin tarkoituksen, eli ei vaikuta perus dronelta ja on vuosi 67. Nyt seurasi täysin tarkoituksettomalta näyttävä ohjelmanumero. Esine nousi ylemmäksi ja alkoi kuin äkäinen paarma lennellä antennit eteenpäin sojottaen ympärinsä. Pihapiirissä kaikkiin mahdollisiin suuntiin, niin ylös, alas kuin sivuillekin. Juntunen äkkäsi, että nyt olisi muillakin nähtävää ja huusi sisällä olevaa emäntäväkeä ja lapsia katsomaan. Nämä eivät kuitenkaan kuulleet. Sen sijaan vieressä talon vanha emäntä Liisa Keränen ja nuorempi emäntä Sirkka Keränen kuulivat huudon ja tulivat ulos. 5-vuotias Arne Keränen oli jo oikeastaan ehättänyt käydä kertomassa heille kummallisesta lentävästä esineestä, mutta ilmeisesti niin nuoren todistajan kuvassa ei herättänyt aikuisissa riittävää kiinnostusta. 5 silminnäkijää sai nyt seurata varmaankin elämänsä kummallisinta näytöstä. Pikkualuksen sekoilevaa lentoa kesti niin kauan, että se olisi mainiosti ehditty kuvata, mutta epäonneksi kamera ei ollut käytettävissä, ja oli vuosi 67. Lopulta esine alkoi nousta loivasti johonkin luoteen suuntaan ja katosi sitten taivaan sinään. Koko äänetön sirkus oli kestänyt arviolta 15 minuuttia. On mahdollista, että samainen kummitus oli liikuskellut talon tienoilla jo ennen puolta päivää. Kummitus, kummallisuus, no kuitenkin. Sillä Pyyvaran talon lapset olivat äkkiä tupsahtaneet sisään ja pyytäneet aikuisia katsomaan helikopteria. Mitään ei kuitenkaan ehditty sillä erää nähdä eikä kuule. Tapas herätti varsin runsasta huomiota ja silminnäkijöitä kävivät haastattelussa muun muassa Kainuun rajavartioston edustajat, oululaiset UFO-tutkijat ja lehtimiehet. Kaikki tapasta selvittäneet tutkijat jäivät ymmällään. Myöhemmin kävi ilme, että samanlainen esine oli nähty 6 viikkoa aikaisemmin Kuusamon Vuosselinjärvellä, jossa 3 kuusamalaismiestä oli ollut kalastamassa. He katsovat kuitenkin viisamaksi pitää tapauksen omana tietonaan ja kertovat siitä vasta 2 vuotta myöhemmin. No niin, tämmöinen jakso oli tällä kertaa. Uusi Mitä UFO-jakso tulee taas ensi keskiviikkona kello 19 reikä illalla. Tervetuloa seuraamaan, edelleenkin vinkkejä, kokemuksia saa lähettää tonne. Me nähdään tulevilla jaksoilla. Se on moi moi. Mitä UFOa? Ai, taisi olla väärä suunta. Se ei ollut epätavallisen radioaktiivinen, sen sähköjohtavuus oli yhtä huono kuin Britannian saarissa on valoitu. Tää peltokuvio on peittää... Mitä alueelle sitten ilmestyy? Mä käytän tässä sanaa peltokuvio. Jotkut käyttää sanaa viljaympyrä ja niin edespäin, niin se on vähän harhajohtava, koska peltokuvio on kaikista kuvaimmin, koska nämä ei ole kaikki aina ympyröitä. Ja plus ne ei aina ilmesty viljapelolla, on myös ilmestynyt maissipelolla ja lumea ja niin edespäin. Niin peltokuvio on ehkä semmoinen kaikista paras näissä mun mielestä. Itse käytän sitä sanaa, se on kaikista kuvaimmin. Nää toi turha höpötystä ehkä toi. Voisi pistää tekstinä tohon sitten, että et miksi viljapeltokuvio on parempi. Mä pistän sen tekstinä, niin sitten ei mene siihen niin paljon aikaa. Ja tää pellon kuvio muodostama myös skandinaaviset viimahalluksia. Oliko vaan nyt? Okay. Skandinaaviset viimahallukset ja aurinkoon. Okay. Tää pellon kuvioyhdistelmä muistuttaa aika paljon skandinaavisia niinku niitä luolamaalauksia tai kivimaalauksia, lähinnä kivimaalauksia. Tää pellon kuvioyhdistelmä muistuttaa aika paljon skandimaalisia. Pellon...